Huomenta. Tervetuloa käymään maissa mun kanssa. Mä oon päässyt nyt maihin. Toi on tommonen ehkä 8 minuutin dingimatka. Ja me saadaan käyttää täällä satamassa meidän yksien kaveritten venepaikkaa. Ja nyt mä kävelen sit kaupoille ja vien samalla roskat ja kierrätyksen. Ja Sami tosiaan jää sit aina yleensä kotiin kirjoitteleen tässä vaiheessa ja saa olla sitten ihan rauhassa. Ja mä käyn hoitaa näitä arjen asioita. Eli me ollaan täällä Vaijareessa eli Moorian itäpuolella. Ja täällä tosiaan niin toi Tahiti on tuolla vastapäätä ja täältä menee noin lautat myös sitten Tahitille. Ja täällä on tosi hyvä ruokakauppa. Se on semmoinen vähän niin kuin mini Prisma. Elikkä näillä niin kuin Ranskan Polynesian mittakaavoilla, niin tää on niin kuin ihan tämmönen valtava supermarketti. Kohta näette. Kello on 9 aamulla ja täällä on jo mukava tällainen 30 jotain astetta. Eli kesä tosiaan kuumimmillaan ja nyt ei onneksi saada vettä. Meillä oli tuossa pitkä jakso, että oli pelkkää myrskykeliä ja semmoista, niin nyt saadaan sitten nauttia tällaisesta todellisesta paratiisikeleistä. Championin kulmilla. Tässä on tämmönen mini-ostoskeskus, mistä löytyy sit kans kaikkia muita pikkukauppoja ja esimerkiksi tällaisia venetarvikekauppoja, niin kuin tämä paikallinen Nautisport. Täällä käydään aika usein. Kaupassa on nyt käyty ja asiat hoidettu ja nyt mä lähden sit kotiin. Mä oon jo kävellyt tähän melkein sataman kohdalle, mihin me saadaan jättää meidän pikkuvene. Ja mä näytän teille nyt vähän täältä, kuinka pitkä matka sieltä meidän ankkuripaikasta on nyt maihin. Tässä menee toi Tahitin lautta. Se on menossa just tonne satamaan sisälle. Ja sitten kun se nyt tosta kohta menisi niin kuin pois. Kohta se on mennyt siitä hienosti. Näitä on 3 näitä eri lauttoja, jotka menee täällä eestakasi. No niin, sieltä alkaa näkyä tommonen niemenkärki. Niin tuolla enempää ei zoomaa, mutta tuolla näkyy tollasia mastoja, jos oikein tarkasti kattelee. Niin sinne asti mä sitten kohta lähden kruisailemaan. Annetaan isommille tilaa ennen kuin itse änketään.
kun kävit mun kanssa kaupassa ja kävit tuolla asioilla kylillä. Ja ensi kerralla, kun tehdään videoa, niin me näytetään, millainen on kirjailijan päivä veneellä, kun hän tekee ihan näitä kirjailijan töitä, ei venehommia. Tosi kiva, kun olette mukana, ja muistakaa ihmeessä tilaa Samin kirja, sille on kohta tulossa myös jatkoa.